Siis Among Us-tunnelmissa. Nää onkin ihan jänniä tunnelmia. Tää peli on ehkä hieman vieras minulle, mutta siis ihan taattuun pelonnetyyliin. Eli Among Us on netissä tapahtuva peli ja ilmeisesti melko suosittu nyt, tai enpä tiedä onko suosittu vai ei. Mutta ne hahmot on kyllä tosi ihania, joten tämän päivän pelonne luominen ja luomistyö on mielestäni yhdistelmä Among Usia sekä aivan ihanaa Pixarin elokuvaa Inside Out. Pidemmittä puheitta, toivottavasti te nautitte yhtä paljon kuin miekin. Mulla on niin hauskaa, kun mie teen näitä itselläni. Toivottavasti teillekin on yhtä hauskaa. Ei muuta kuin menkää katsomaan. Joku tyypeissä on impostor. Ai niin, by the way, nämä on muuten tyttäreni tekemiä Legoi Among Us-tyyppejä. Ihan sairaan ihania. Me ei ehkä tapeta yhtään pelonteita, enkä todellakaan kannusta siihen, mutta me kohdataan niitä. Ne tulee ja menee. No, parhaiten ehkä pääset taas kärryille, mitä mie on ajatellut katsomalla tämän lopputuloksen. Thank you.
y frágil y tipo espinalidoso. Aunque son extravagante, raro y espantoso. Si lo dice con soltura, son armonioso. Super cali y frágil y tipo espinalidoso. De mi miedo me acostumbré.